mitä teillä on tänään päällä ja miksi te olette valinnut just tällaisen asun? No ihan vaan kengät, farkut, teepaita ja pieni villatakki. Tänään on aika viileetä, mutta kuitenkin aurinko paistaa, niin villatakki on kätevä ottaa pois. No mulla on vaan verkkarit ja sitten tämmönen vähän isompi paita, että se menee mun päälle. Mulla on tänään Adun verkkarit ja sitten teepaita ja sitten Adidaksen noi lenkkarit. Ja mä tykkään Adidaksen tuotteista, koska ne on mun mielestä sporttiset, mutta ne on kuitenkin rennot. Mulla on puttonihuppa ja DC-paita ja jotkut shortsit ja Adidaksen kengät. Mä oon valinnut asun sen mukaan, mitä kaapista löytyy. Mulla on tänään päällä nämä Adidaksen housut, tämmönen pinkki teepaita ja huppari, koska mä tykkään niistä. Mä laitoin shortsit sen takia, koska täällä ei ole mikään hirveän kylmä, mutta sit mä otin varalta tällaisen pitkähihasen. Mulla on tällainen sininen huppari ja sit mulla on verkkarit, koska mä tykkään niinku olla tällaisissa löysissä rennoissa vaatteissa. No mitkä asiat teille on tärkeitä pukeutumisessa? No, että se on itse mukava ja näyttää itsensä mielestä kivalta. No mun mielestä se on kiva, että on niin kuin semmoinen mukava olla vaatteissa, että ei ole semmoinen niin kuin, että nyt pitää mennä kouluun. Että se on mun mielestä tärkeää. No semmoiset, mistä itse tykkää ja mukavat päällä. Kauanko sulla yleensä menee aikaa, kun sä valitset vaatteet ennen kouluun lähtöä? Se on pari minuuttia. 2 minuuttia. 5 minuuttia. Täytyykö koulussa olla vaikka joku tietynlainen reppu tai kynäpenaali? No ei, kunhan se on itse mielestä kiva ja ettei niitä ehkä joka vuosi hankki uutta. Niin, ihan vaan sitä samaa, että joka vuosi ei kannata hankkia uutta, vaikka jos olisi ihan vanha tai rähjenen, niin sitten uuden ostaminen on ihan ymmärrettävää, mutta joka vuosi uusi reppu, uudet penaalit, uudet kynät, niin kyllä se on vähän, ei varsinkaan ekologista. Ja aika sellaista niin kuin kallista kuitenkin ja ei tarvitse olla kuin kaikki. Mun mielestä kaikki saa valita ihan sen, minkä itse haluaa. Semmoinen, mistä itse tykkää ja minne mahtuu kaikki tavarat.